pappa Jalmarin muistelmat. Luku 1. Jalmari tässä päivää. Kyrpni on paisunut viime aikoina niin muodottomaksi, että haluaisin vähän turvottaa anaaliani Ari Sakan avulla ja kertoa nänni-tarinani alusta perseeseen. Kaikki alkoi vuonna 1969 ennen Karva Joseppia, kun leuka mies väänsi kyrvän näköisestä korvastaan pojan. Poika oli karvainen isopeniksinen arabi. Hänen nimekseen annettiin pappa Jalmari. Pappa Jalmarin nimi tunnettiin hänen kasvatettuaan ensimmäiset munekarvansa ympäri Ählämimaan. Hänet tunnettiin hyvänä www.pylly.infon kuvienottajana. Kuuluisin hänen kuvistaan on se, missä hän tunkee kyrvänsä sisälle 3,5 litran muovipulloa ja samaan aikaan Ari Sakan poikittain anukseen. Sen jälkeen turpea nänninen ystävämme Edward Richtofen huomasi hänen Ari Sakan käsittelytaitonsa ja kutsui hänet suuriin kiveksen kasvattajaisiin. Siitä lähtien pappa Jalmari on tunnettu takeona. Takeon kasvatettua huomattavat rasvakerrokset esinahkansa ja Dempseyn runsaan karvoituksen väliin. Hän sai potkut Gallardilta, jonka jälkeen on työskennellyt Elon Hesburgerissa yleisenä majurikookullin nuppina. Siellä työskennellessään hän synnytti silmästään minut, pappa Jalmarin. Äitini oli ilmeisesti mahtava kyrpäinen ja herkullisen hikinen virtahepo, joka vieläkin levittelee anustaan jokaiselle ohikulkevalle jahvetille. Omista lapsistani mainittakoon se ainoa oikea paksu suolen intohimoinen nuolija, Jalmari. Hän elää nykyään Jalmarilassa pienen tytön Jakvisti Mulkvistin kanssa. Pappa Jalmarin 6969-vuotissynttäreillä oli erittäin eroottinen tunnelma, sillä hän näytti muun muassa, kuinka paskaltaa koripalloja. Sen jälkeen katsottiin Jalmarin suvun perinne-elokuvaa. Pornoelokuvaa nimeltä Jalmarin vuodet Jalmarilassa. Siinä Jalmari enimmäkseen heiluttaa penistään keskellä kaupunkia. Ja aina vain lisää julmetun kovakyrpäisiä pilinheiluttajia liittyy seuraan. Lopulta koko kaupunki hautautuu 69 000 peniksen heiluttajan yhtä aikaa räjäyttämään mäihäsatsiin. Elokuvan loputtua Jakvisti Mulkvistin anaaliin tungettiin 6969 aikuisen miehen neekeridildoa, jotka ovat siellä edelleen turpoamassa. Pappa Jalmarin penismehuja on myyty ympäri Ählämimaan, jonka sisältä myös Jalmarila, Smagman kotikaupunki, pyllyilee. Penismehut ovat kuitenkin usein kadulta kerättyä penislitkua, jota kyllä Jalmarilasta löytyy. Jalmarilalaiset pikkuiset anusjonnet usein kerääntyvät iltaisin kaupungin keskustaan suuriin siemensyöksyjuhliin, joissa koko yö pökitään kavereita pyllyyn ja aamun tullen jätetään penislitkua maahan. Siinä tarina penismehun syntymästä. Mutta koska tämän tarinan kirjoittajaa on usein syytetty peniksen halkaisusta, on syytä muistuttaa teitä, että peniksen turvallinen halkaisu onnistuu vain suuren kyrvän voimakkaalla iskulla, jossa suosittelen käyttämään kakkaa apumausteena. Muuten kyrvän toiminta voi heikentyä. Eikä Jalmarila saisi joka aamuista penislitkua nostaan. Jakvisti Mulkvistista vielä sen verran anaaliraikastinta, että hän
toisin kuin kaikki muut kaupungin haisevat lapset. Viettää joka ikisen yön venytellen neekridildojaan Bob Davidin kanssa. Sitten kun dildon venytys kyllästyttää, Jaakvisti Mulkvisti alkaa imemään Davidin nänniä, josta satunnaisesti purskahtaa kirpeä